Minähän pyörin tuolla keskustelupalstalla ihan vaan haastamassa riitaa. Miksi ihmeessä? No minä olen trolli. Minusta on vaan hauska ärsyttää ihmisiä. No sen, jos saa jonkun oikein kunnolla suuttumaan, niin sehän on saatana hauskaa. Siis hei, minähän käyn iäkkäiden ihmisten ensisynnyttäjien palstalla. Ja minä olen huomannut, että sielläkin, niin siellä käytetään aivan hirveää missä? Kieltä. Iäkkäiden ensisynnyttäjien palstalla niin, hirveää kieltä? Niin kyllä. Siis kun minähän olin aika iäkäs, kun minä sain Jusun, niin siis yksikin sanoi siellä, että helvetissä tuon ikäiset akat ei saisi enää synnyttää. Ja syytti minua kouluväkivallasta, kovitelkaa. Kyllä, se oli minä, anteeksi vaan. Se oli minä. Minkä? Mutta kyllähän se nyt on vähän näin, että vanhat äidit usein hemmuttelevat lapsensa ihan pilalle, että... Kyllä munkin täytyy tunnustaa, että mä oon saanut kerran porttikilon tämmöiselle keskustelupalstalle. Sinä? No niin, no kun siellä joku selittää jotain, se ei jaksanut kuunnella, kun joku selittää jotain, josta ei ymmärrä yhtään mitään, niin mä uhkasin sorota nenän niskaan tämmöiseltä. Ai se olit sinä, en tajunnutkaan. Mitä? Sinä. Minä olen todella pettynyt. Teistä tulee tuollaisia elukoita, kun te pääsette keskustelupalstoille. Ei tule, minä olen tällainen aina. Ja on siellä kuule asiallistakin keskustelua. Onko sitten? Otan esimerkin. Ei fläppitaukoa, ei. Valtakunnallisessa nettilehdessä oli eilen artikkeli Chilen maanjäristyksestä. Ja nyt kestää. No, niin. Jutun perässä oli sitten keskustelua asiasta ja otin vapauden printata sen mukaan. Jaha. Ensimmäinen viesti sisälsi ajatuksen, että voi kamalaa, nyt lähdetään sinne apua nopeasti. Joo, no niin, seuraavassa viestissä keskustelija 2 sanoi, että chileläiset voivat syyttää itseään siitä, kun eivät ole rakentaneet tarpeeksi kestäviä taloja, toisin kuin japanilaiset, jotka selviävät Tokiossa järjestyksistään paremmin. On hyvä pointti. Seuraavassa viestissä keskustelija 3 pääsi luonnonkatastrofista ketterästi ilmastonmuutokseen, jota piti valheena. Hyvin rullaa keskustelua. Neljännessä viestissä keskustelija 4 palasi takaisin Chileen ja syytti keskustelija 1 kommunistiksi, joita Chileessä oli aikanaan paljonkin. Nyt se oli minun, toi oli minun viesti. Keskustelija 5 kommentoi koko keskustelua naurettavaksi ja ihmetteli nykyisen kouluopetuksen tasoa, josta keskustelija 6 pääsi pakkoruotsiin. Joka on rikkaus. Ei ole rikkaus. Erilaisuuden rikkautena näki myös keskustelija 7, joka jälkeen keskustelija 8 kysyi, onko se muka rikkaus, että täällä maahanmuuttajat kulkevat turbaanit päässä ympäri leikkaamassa vuohia, josta keskustelija 9 pääsi Natsi-Saksaan, josta keskustelija 10 pääsi natsien täsmällisiin juna-aikatauluihin, josta keskustelija 11 pääsi VR:n lakkoon ja keskustelija 12 kysyi, miksi hänen viestejään moderoidaan koko ajan pois. Niin, minua moderoidaan koko ajan. Keskustelija 13 totesi, että hyvä vaan, johon keskustelija 14 käski hänen painua takaisin Neuvostoliittoon, johon keskustelija 15 totesi, että Neuvostoliitossa oli sentään ihmisillä töitä, johon seuraava lisäsi, että Suomessa olisi töitä ainakin kirveellä, johon keskustelija 17 totesi, että homo. Näin. Minusta oli napakka keskustelu. Ja yhdyssanavirheiden yhteenlaskettu määrä 325. Nyt kysynkin, onko tällaisella keskustelulla mitään arvoa yhteiskunnalla? No ei ole, mutta on sananvapaus toisaalta. Niin. On arvoa. Sitä paitsi muistutti aika paljon meidän keskustelua. Ei ole mitään arvoa. Minun mielestäni voitaisiin kieltää koko internetin keskustelupalsta. Ei. Mitä ihmettä me menettäisimme? Tuohtuneiden ihmisien terapiamielessä kirjoittamia vaahtoavia vuodatuksia. Mutta kyllä, kaikki mielipiteet ovat tasa-arvoisia. Sä et voi rajoittaa sananvapautta. Miksei? Mitä minua pistää vihaksi tämä ajattelu, että kaikki mielipiteet ovat muka tasa-arvoisia? No ne on. No kun eivät ole. Osa on paskoja. Niiden takana ovat idiootit. Internet on kuin joku ajattelun idols-kilpailu. Että sinne vaan jokainen. Haukottaisiin enemmän X-faktoria, joka on natsio. Että sinne vaan jokainen, jolla ei ole mitään pätevyyttä ajatella monimutkaisia asioita, menee mesoamaan suunapäänä ilman minkäänlaista itsekritiikkiä. Niin. Ja sitten loukkaantuu, kun joku ei vaan tykkää. Nyt Tapsa joutuu nettikeskusteluun. No näin siellä kaikille käy. No mutta et sä nyt silti voi aloittaa rajoittamaan sananvapautta. Voin. Kyllä voin. Hyvä ihminen. Ei nettikeskustelun hengessä. Kyllä voi. Et voi. Ja jos ei kelpaa, niin suksi sinä stallari sinne Neuvostoliittoon. Hei Tapsa, mitä kyllä. Äläkä sinä rupea marmattamaan siellä ollenkaan, niin kuin tapana on. Minulla on korkeampi koulutus kuin sinulla. Nyt sinä voit mennä kreppaamaan tukkasi sinne karaokebaariin. Nyt hei. Ihan vapaasti, juu. Minä laitan tänne ihan mitä lystää. Tuntuu muuten perkeleen hyvältä. Hei, nyt ihan oikeesti Tapsa, lopeta toi. Ja kuule, ennen kuin sinä avaat suutasi, niin mitä jos sinä yksityisyrittäjänä miettisit, että miten saat sen firmasi rullaamaan paremmin, että sinun ei tarvitsisi aina valittaa veroista. Että pidä sinä kuule turpasi kiinni. Että näin. Anteeksi. Tuli sinä tempautuneeksi Suomi 24 maailmaan. Kyllä. On ollut raskasta. Vaimo on hurahtanut Paolo Coelhoon.
Tytär haluaa intiimilävistyksen.